Tervetuloa Fotomontsa TV:n mukaan. Hei, kirjoittaja on saanut yhden R:n pois. Aika hyvin lähtee. Kiitos kaikista tykkäyksistä ja jaoista. Jos et jo seuraa, niin klikkaa seuraa nappulaa ja se kello. Me ei olla ihan varmoja kumpikaan siitä, että pitääkö siitä painaa, että sulle tulee ilmoitus vai ei. Mutta sä oot iso poika, niin ota itse selvää. Tänään pienimuotoisen kameranosto-oppaan keskiössä on venäläisille oligarkeille ja hammaslääkäreille suunnatut kamerat, eli ne pikkusen kalliimmat. Tässä kohtaa, rakkaat katsojat, mä joudun pikkusen katsoa paperista. Mä en ole ollenkaan numeroihminen, mutta mä yritän selviytyä tästä. Eli tässä jaksossa meillä on korkearesoluutioisia kameroita ja sitä esittämässä tässä on A7-3. Meillä ei ole sen takia R mun kädessä, koska se on tuolla kuvaamassa parhaillaan, mutta se on itse asiassa ihan täysin saman näköinen. Ja tämän hinta on 3189. Sitten on Nikonin Z7, joka on 3899. Ja sitten meillä on nopeat kamerat, eli Sony A9, joka on 3995. Ja sitten on vielä Olympuksen EM1X. Menikö se oikein? Yes! Se on meidän sellainen kirjainyhdistelmä, että sitä ei muista kuin salakoodien asiantuntijat. Eli EM1X ja se on 3299. Korkean megapikselisessä kategoriassa meillä on tosiaan Nikonin Z7 ja Sonyn A7R3. Ja minä luin ihan älyttömästi paperista. Katsotaanpa tuohon kameraan. Korkean megapikselisessä kategoriassa meillä on Nikonin Z7 ja Sonyn A7R3. Nikon on aika tuntuvasti kalliimpi. Siinä on vain yksi korttipaikka. Sä et saa siihen mitään järkevää kahvaa laitettua, niin kuin jo edellisessä jaksossa mainittiin. Z6 ja Z7, nehän on aika identtiset rungot ja se on sitten, ne kärsii niistä samoista lapsentaudeista. Megakikkeleitä on ihan nimellisesti enemmän. Akun kesto on selkeästi huonompi kuin Sonyssa, autofokuksesta puhumattakaan. Sony on siinä markkinajohtaja, ihan sama mikä näistä rungoista katsotaan. Etsi ja näyttö on hiukan paremmat. Ergonomia on taas jälleen kerran makuasia, mutta kyllä mä voin ihan rehellisesti sanoa, vaikka kaikki tietää, että mä oon pikkusen Sony-fanipoika, niin kyllä Nikonin grippi on parempi ja muutenkin tämä ergonomia on todella kohillaan. Siinä ollaan onnistuttu hyvin. Sonyn etuna on edullisempi hinta, parempi akku, se on loistava myös videossa. Nikonilla, jos sä haluat hyvää videoa, niin sun täytyy ottaa se halvempi malli, eli Z6. Sonylla on todella vaikuttava linssirepertuaari. Sä saat Nikoniin kyllä adapterilla niitä vanhoja laseja, mutta niin kuin tämänkin taisin sanoa edellisessä jaksossa, mutta tätä on hyvä aina alleviivata. Ne on todellakin vanhoja laseja. Varsinkin jos kuvataan videota, niin ne vanhat lasit ei ole suunniteltu siihen ollenkaan. Jotain liittyen lineaarisiin moottoreihin ja bla bla bla, mutta sen ei pidä antaa häiritä meitä, koska meitä kiinnostaa enemmän taiteelliset kuvat kuin teknologinen hölynpöly. Sony on vaan pistänyt nyt paljon euroja linssikehitykseen ja se näkyy. Just tuli 135mm, 1.8 lasi ja se on kaikkien aikojen terävi linssi, mitä on ikinä tehty. Todella kovaa hommaa. Ja kyllä se Nikonikin sieltä tulee, ei hätää. Mutta tällä hetkellä, jos pitää valita, niin kyllä se tonne Sonyin kallistuu se valinta. Nopeat kamerat kategoriassa on vastakkain Sonyn A9 ja Olympuksen EM1X. Menikö oikein? Yes, mestari. Megapikselit on aika samoissa, Sonyssa on 24 ja Olympuksessa on 20. Se on hyvin nimellinen ero, se ei juurikaan vaikuta kuvanlaatuun. Sitäkin enemmän vaikuttaa se, että Olympus on MFT eli Micro Four Thirds kamera ja sitten taas Sony on kinari eli täyskenno. Tulevan firmispäivityksen jälkeen Sonyn A9 vahvistaa vielä entisestään sen markkinajohtajuutta nopeammassa ja tarkimmassa autofokuksessa. Se on ällistyttävä jo nyt, mutta sen jälkeen se on lähes virheetön. Sen kanssa ei voi epäonnistua. Linnut, farmulat, ihan mikä vaan, se osuu kaikkeen. Olympuksessa sitten taas kuvanvakaaja, se on ihan eri sfääreissä kuin millään muulla näistä valmistajista. Sä pystyt tekemään tällä korkearesoluutiokuvia käsivaralta, eli se yhdistää useamman kuvan ja tekee siitä kuvan. Se ei ole tietenkään virheetön, jos kuvassa liikkuu jotain ja niin päin pois, mutta se on ihan mukava ominaisuus sekin olla. Valitettavasti se kuvanvakaimen iso etu on aika sivuseikka sitten niissä hommissa, mihin nämä kamerat on tarkoitettu. Siellä yleensä on aika luja se valotusaika muutenkin, koska se ei varsinaisesti pysäytä sitä liikettä ja siihen tarvitaan sitten taas sitä valotusaikaa. Miksi siis edes harkita Olympusta? Jo pelkästään se runko on halvempi, mutta järjestelmänä Sony on niin paljon kalliimpi, että sä joudut myymään sun oman munuaisen lisäksi myös sun lasten munuaiset. Ja se ei ole hyvä juttu. Toinen homma on se paino.
Olympus on merkittävästi Sonya kevyempi. Sony on kyllä kunnioitusta herättävästi onnistunut tekemään esimerkiksi 400 millisen 2.8, mikä oli huomattavasti kevyempi kuin kilpailijoiden vastaava aikaisemmin. Todella uraa uurtavaa siis siellä. Mutta se on kuitenkin sitten järjestelmä, missä se kokonaisuus painaa niin paljon, että Olympus vaan vie siinä asiassa voiton. Kuka tahansa, joka on ollut erässä kuvaamassa eli vaeltanut tuolla pitkin Lappia, tietää, että jos kameratarvikkeet painaa kilon vähemmän, se tarkoittaa sitä, että sulla on kilo enemmän muonaa. Ja se sitten taas tarkoittaa sitä, että sä pystyt olemaan siellä useamman päivän. Ja se tarkoittaa taas sitä, että sä saat parempia kuvia. Ja siitähän kuvaamisessa on kysymys. Kumman siis otat? Riippuu siitä, miten sä arvotat sen painon, hinnan ja sen, että sä saat hyviä kuvia, ja siihen hyviin kuviin mä nyt otan mukaan myös sen, että se automaattitarkennus toimii tosi hyvin. Molemmissa se on aika hyvä, Sonyssa ehkä pikkusen parempi vielä. En osaa sanoa sitä, että kumman itse ottaisin. Sen tiedän, että jos mä pistäisin noin paljon rahaa harrastamiseen, niin mä saisin varmaan kylmää kyytiä vaimolta. Eli jos olisit ammattilaisurheilukuvaaja, niin varmaan se Sony olisi sitten se valinta. Mutta harrastajalle se Olympus saattaa olla se oikea ratkaisu. Se on nyt sun päätettävissä. Kiitos tästä. Seuraavaksi perehdytään objektiiveihin, mitkä linssit kannattaa, mitkä ei. Seuraavaan kertaan.